Lapsuudessasi varmaan usein katselit äitisi pyykinpesukonetta, kuten minäkin. Oli erityisen jännää seurata, kun kone alkoi lingota pyykkejä kuivaksi. Kone tuntui kiihdyttävän kiihdyttämistään todella suuriin kierroksiin. Se rämisi ja pomppi, ja oli erityisen jännä seurata, että säilyykö kone tällä kertaa ehjänä. Tässä klipissä annamme leppäkertulle vastaavanlaista kyytiä. Kiihtyvään pyörimisliikkeeseen liittyy 3 erilaista kiihtyvyyttä, joita ei saa sekoittaa keskenään, mutta toisaalta on ymmärrettävä näiden yhteys. Kiihtyvään pyörimisliikkeeseen liittyy siis kulmakiihtyvyyttä, normaalikiihtyvyyttä sekä tangentiaalista kiihtyvyyttä. Tuo tangentiaalinen kiihtyvyys aiheutuu ratanopeuden muutoksesta ajan suhteen. Eli sitä voisi kutsua myös ratakiihtyvyydeksi. Tuo tangentiaalinen kiihtyvyys, se suuntautuu aina ympyräradan tangentin suuntaisesti. Kiihdytetään leppäkerttua nyt suurella kulmakiihtyvyydellä, jolloin myös tangentiaalinen kiihtyvyys täytyy olla suuri. Otetaan hidastuskuva tästä lähdöstä. Huomataan, että kokonaiskiihtyvyysvektori, eli tuo punainen nuoli, osoittaa nyt viistoon, koska se on tangentiaalisen kiihtyvyyden ja normaalikiihtyvyyden vektorisumma. Kokonaiskiihtyvyys kääntyy kuitenkin enemmän ja enemmän kohti ympyräradan keskipistettä ja sen suuruus kasvaa. Tämä johtuu siitä, että normaalikiihtyvyys kasvaa, koska se riippuu vain ratanopeuden hetkellisestä arvosta. Mitä suurempia kierroksia otetaan, sitä suurempi on normaalikiihtyvyys ja sitä lähempänä on tuo kokonaiskiihtyvyys ympyrän keskipistettä. Näin leppäkerttu saa todella suuret kierrokset. Normaalikiihtyvyys on todella suuri, tangentiaalinen kiihtyvyys pysyy vakiona ja nyt lensi leppäkerttu pois kyydistä. Tässä on pysäytyskuva leppäkertusta tuossa äskeisessä kiihdytyksessä. Piirretään tähän nyt näkyviin tämän kokonaiskiihtyvyysvektorin A-komponentit. Eli ympyräradan keskipistettä kohti osoittaa nyt normaalikiihtyvyysvektori, eli tässä on AN. Ja tämä on aina ratanopeus toiseen jaettuna radan säteellä R. Tämä normaalikiihtyvyyskomponentti siis kasvaa, kun tuo ratanopeus kasvaa. Mutta äskeisessä kiihdytyksessä tuo tangentiaalinen kiihtyvyys pysyi vakiona jatkuvasti. Eli tänne nopeusvektorin viereen voidaan nyt merkitä tangentiaalista kiihtyvyyttä osoittava vektori, joka olisi suurin piirtein tuossa noin. Ja tämä on täällä A-tan, tai joskus lyhyesti AT. Tangentiaalinen kiihtyvyys nyt on kulmakiihtyvyys alfa kertaa tuo radan säde R. Toisaalta A-tan on myös tuon ratanopeuden muutos delta V jaettuna siihen muutoksen kuluneella ajalla delta T. Näin. Ja tuo tangentiaalinen kiihtyvyys nyt äskeisessä esimerkissä oli vakio, kuten yleensä aina tulevissakin esimerkeissä. Jos haluamme tietää kokonaiskiihtyvyysvektorin suuruuden, eli kokonaiskiihtyvyyden suuruuden siis, niin joudumme laskemaan tuon kokonaiskiihtyvyysvektorin pituuden. Ja sehän saadaan ihan tutulla tavalla Pythagoraan lauseella. Eli vektorin A-pituus, joskus tätä merkataan yksinkertaisesti pelkällä A-kirjaimella, on nyt neliöjuuri AN toiseen, eli normaalikiihtyvyyden neliö plus tangentiaalisen kiihtyvyyden neliö, ja nämä ovat siis neliöjuuressa.
Pythagoran lauseen perusteella. Nyt sitten kulma, jonka kokonaiskiihtyvyysvektori muodostaa tuon ympyräradan tangentin kanssa, eli tuohon kuvaan merkattu alfakulma. Se saadaan trigonometrisella funktiolla, eli nyt tässä tapauksessa tangenttifunktiolla. Eli tangentti alfasta on nyt vastaisen kateetin pituus, eli normaali kiihtyvyys an jaettuna viereisen kateetin pituudella a eli tangentiaalisella kiihtyvyydellä. Tästä voidaan ratkaista siis tuon kokonaiskiihtyvyysvektorin kulma. Voima, joka ympyräliikkeessä vaikuttaa, on aina tuon kokonaiskiihtyvyysvektorin suuntaan. Tämä on erittäin tärkeää pitää mielessä, koska jatkossa tulemme tutkimaan, minkälaisia voimia tuossa ympyräliikkeessä vaikuttaa. Katsotaan hiukan selkeämpää vektorikuviota kappaleelle, joka on kiihtyvässä ympyräliikkeessä. Tuossa vektori v, tuo vihreä vektori, on ratanopeusvektori. At on tangentiaalisen kiihtyvyyden vektori ja an normaalikiihtyvyyden vektori. Tangentiaalinen kiihtyvyys at, sehän on yhtä kuin nopeuden muutos, ratanopeuden muutos jaettuna muutoksen kuluneella ajalla. Toisaalta tämä voidaan lausua nyt kulmanopeuden avulla, koska v on yhtä kuin omega kertaa r, niin silloin delta v on r kertaa delta omega jaettuna sitten delta t. Nyt kulmakiihtyvyys alfa. Sehän oli kulmanopeuden muutos delta omega jaettuna muutoksen kuluneella ajalla delta t. Näistä kahdesta yhtälöstä saamme, että at, tangentiaalinen kiihtyvyys, on yhtä kuin radan säde kertaa kulmakiihtyvyys alfa. Siinä on nyt tangentiaalisen kiihtyvyyden ja kulmakiihtyvyyden välinen yhteys. No tämä kokonaiskiihtyvyys, katsotaan vielä mistä se saadaan. Meillähän on tässä, voidaan tämä täydentää kolmioksi, tämä vektorikuvio, jossa on suora kulma, ja nyt tämä pituus täällä, sehän on juuri tuo normaali kiihtyvyyden arvo, eli an. Ja olkoon tuossa kulma beta. Näin. Nyt tuosta suorakulmaisesta kolmiosta nähdään, että Pythagorean lausetta voidaan soveltaa kokonaiskiihtyvyyden ratkaisemiseksi. Eli kokonaiskiihtyvyys a tuosta on at plus an, molemmat ovat toisessa potenssissa ja vielä neliöjuuren alla. Tämä tuli siis Pythagoran lauseesta. Kulma beta toisaalta saatiin tangenttifunktiolla. Tangentti beta on nyt vastaisen kateetin eli an suhde viereiseen katettiin at. No entä jos kyseessä on tällainen tilanne? Minkälaisessa liikkeessä tuo kappale C on? Kappaleella C on nyt ratanopeutta v eteenpäin, mutta tangentiaalinen kiihtyvyys osoittaakin nyt nopeusvektoria vastaan. Tämähän on silloin hidastuva pyörimisliike.